käytännössä saanut elämässäni perinnöksi pelkkiä veroja. Joten en tiedä, miltä tuntuu, kun hautajaisten jälkeen saa verokarhulta melkoisen laskun käteen, joka tekee tavallisen palkansaajan ja velallisen kukkaron melkoisen loven. Miksi minun pitäisi maksaa siitä, kun läheiseni kuolee? Se tuntuu melkoiselta ajatukselta siinä vaiheessa, kun niin tapahtuu. Jos minä sattuisin nyt kuolemaan, niin vaimoni ja lapseni, perheeni joutuisi melkoisiin ongelmiin. Juuri nimenomaan perintöverojen vuoksi. Eikö läheisen menettäminen ole jo riittävän suuri kärsimys? Käsittääkseni hallituspuolueet ovat olleet nimenomaan perintöveron takana. Minusta tuntuu hämmentävältä se, että täällä ei ole hallituspuolueen jäseniä nyt paikalla, kun tätä asiaa käsitellään. Ainoastaan yksi. Minusta se on hyvin outoa. Olen vahvasti sitä mieltä, että perintöverolle on löydettävä Suomeen sopiva ratkaisu. Paras sellainen olisi tietenkin perintöverosta kokonaan luopuminen, mutta vähintäänkin pitäisi siirtyä luovutusvoittoverotukseen, joka kohtuullistaisi nimenomaan huomattavalla tavalla tätä tilannetta.